Me lähdetään taalasmaiden kanssa Teneriffalle. Vähän lämpöön loikoilemaan. Turvekylpy, 30 €. Halvemmaksi tulisi heittää turpeet omaan kylpyammeeseen. Enhän mä nyt tosissani. Kulta hei, jos sä haluat turvet kylpyyn, niin sä pääset turvekylpyyn. Mulle ainakin riittää löhöily Porealtaan silleen. Meni jo. Kuka suomalainen mies tosissaan haaveilee jostain turvekylvystä tai hydrojumpasta? Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. Tämmöisestä luomulyfmäterapiasta. Siis maksaa nyt 30 € siitä, että joku hivelee sua jollain taikavarvulla. Terve. 30 €. Sillähän sais jo koko lihapiivin. Pari nelosta. Anna nyt edes 3, että mä voin korottaa. No niin. Seppo, tästä taitaakin tulla meille oikea lennellava. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Ja Ismo Laitala kyttää katkerana, kuinka romanssi edistyy. Mikset sä voi? Anteeksi, asiahan on sitten sille selvä. Senorita! Johtiks teidän lenkkipolku makuuhuoneeseen vai? Seppo. Kyllä sä oot melkoinen sonnettu. Minkä ihmeen takia? Eikö se ole mukava pitkästä aikaa päästä vähän... Ja otitko päälle vielä oikein nokkaunet? No, mutta aika hölmö juttu muuten laittaa nyt leipää hevosen suuhun, kun yleensä se on meikäläinen, joka laittaa hevosta leivän päällä omaan suuhun. Ai helveti! Ota tohon. 5 kädestä. Tälle se on. Ai. Siinä jäkin sieluhoito vähän kesken, kun herra uunimakkarat tuli valmiiksi. Naiset. No nimenomaan. No sitten tässä on varmaan sattunut joku sekaannus. No hei, mitä väliä? Mulla on velkoja. Tai eihän se ole mitään varastamista, jos järjestää tuttaville uudet hifi-laitteet. Mun vakuutus sen kuitenkin korvaa. No hyvä on. Haetaan ne laitteet tänne takaisin, pistetään paikoille ja unohdetaan koko jutma. Siinä missä rotat ja torakat. Ihmislihaa. Ja nyt sä luulet, että se talli on jotenkin täällä niinku ihaha. Terve järki ja kokemus. Kuules tyttö, älä sinä nyt. Kerropa mulle, että teetkö sä tän vaan kostauksesi mulle? Aikuisena ihmisenä mä irtisanon itteni. Noora saa hoitaa tätä kauppaa niin kuin parhaaksi näkee. Mutta pullat te saatte kuitenkin paistaa itse. Ismo Laitila ei ole ennenkään häädetty sorvin äärestä. Joten palveluksessanne, armon neiti. Rouva johtajatar vaan sanoo, miten voin palvella. Mun käytös on ihan samalla tasolla kuin muillakin täällä. Ilman kanssa niin salakavallasti yritit antaa mulle potkut. Kuule, mä en lähde täältä ennen kuin sun kengänkuvas ilmestyy mun takalistoon. Aivan kuten haluatte, ylhäisyys. Mutta minä ajattelin vain viilentää tätä tunkkaista sisäilmaa, ylhäisyys. Minne teidän ylhäisyytenne nämä haluaa? Todella viisas päätös, teidän ylhäisyys. Teidän ylhäisyytenne innovatiivisuus häikäisee ja saa minut ymmärtämään, miksi Tanja vaihtoi pomoa. Aivan kuten haluatte, ylhäisyys. Ja mä en tommoista loaheittoa jää kuuntelemaan. Seksi Seppo. Kuka täällä oikein pelleilee? No niin, varmaan oot jo. Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia nyt kaikki kyselee sitä? Se nyt on ensimmäinen asia, joka... No mitä outoa tässä nyt muka on? No hei, tänne on kuule äijillä pukupakko. Sivu siitä! Niin. Hei, anteeksi siellä hyllyn luona. Aika on rahaa ja sen tuloahan ei tunnetusti voi estää. Terve ja heipä hei. Mä olen Niksi, Ismo, ja tänään mä näytän teille, kuinka puhjenneesta sisäkumista paikallistetaan reikä. Älä nyt lonksuta niitä leukojas, vaan häily. Terve ja heipä hei. Mä en ota raiskaajalta mitään vastaan. Tässä siitä lukee. Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi on Ismo Laitila. Koitas nyt käydä päälle, Kristo. Nyt sulla on vastassa raavas mies eikä mikään avuton nainen. Mä arvasin sen. Sä oot pettänyt maton häntä heitin kanssa. Sinä turpa kiinni nyt. Tästä irti! Tapaa sun! Päästäänkö se hivelemään Ossin komeita lihaksi? Se taitaa olla oikein petovälyjen välissä. Voi helvetti! Vähän toista luokkaa kuin meikäläinen. Niinkö? 5 tonnia. 5 eurolla.
5 tonnia! Miljoona ruusua kauniille naiselle. Ja tässä sämpylä ja nopsan, joka ei koskaan laukkaile. Haluut sä turpaas? Seppo, suus kiinni nyt. Tarkalleen ottaen tarkoitat sillä, kun sä sanot, että sulla ei oo varaa Kalle. Nyt sä hippiäinen pysyt erossa Kallesta. Onko selvä? Jos mä näen sut Kallen kanssa, niin sen jälkeen sua ei tunnista edes äites. No en! Arvaa! Ja sä lähdet. Avaa! Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Sopii yrittää. Vai menikö homolta pupupöksyyn? Oho. Tappo melkein. Siis omaan kotiini! Pakkohan mun on jotain tehdä. No niin mä teenkin. Mä kerron asiasta poliisille. Missä? Muutako mä tonne takahuoneeseen vai? Mitä helvetti? Molemmat puolustaa Kalleen suuvaahdon. Oot sä Kalle lopettanut? Mikset sä itse lähde? Sinne vaan, muiden pervojen sekaan juhlimaan. Me vaikka jonkun homon kanssa naimisiin. Hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistäkin homoja. Tyttö, nyt hiljaa. Ja te ette lähde mihinkään. En ikinä. Taitaa sitä Irmaa kiinnostaa enemmän semmonen tumma etelän kikola. Mä en tiedä sen pojasta, mutta jonnekin lämpimiin maihin se viittaa. Jollekin savunahalle se on antautunut. Helveti. No sehän oli vaan vitsailua. Kyllä sille tumma kelpaa, mutta ei meikäläinen. Mä olin menossa naimisiin. Ja mä olin ihan tosissani, kunnes selvisi, että yksi afrikkalainen hutuukko oli vietellyt tän Rauni. Mutta kovin reipasta porukkaa nuo ulkomaalaiset tuntuu olevan, jos niille antaa vaan tilaisuuden. Monethan niistä vääntää kebappiakin ihan nappipalkalla. Ikävä sanoa, että ne vaan laiskottelee meikäläisten kustannuksella. Ja ikävä kyllä, se tuntuu kovasti liittyvää etelämaalaisiin geeneihin. Mullekin housut puolitankoon ja pipo silmille. Ja Sinne meni Osteri Ossi, joka naisen lossi. Mitä? Mä en oo velkaa kellekään, senttiäkään. No vieteri. Ja se on darbe. Ihaha. Evo herra. Mitä? No ei kai. Tommosen takia pitää herätä hyvästä unesta. Nuku. Hei. Eikö me voida hoitaa tää asia jotenkin sivistyä? no hoidetaan ihmeessä. Seppo, hei. Soita mulle heti, jos kaupallakin on käynyt mörköjä viime yönä. Että mä ehdin järkätä sulle valkotakkista apua. Tai jospa se olikin Tyyne Puustisen haamu. Seppo! Ovikello. Se soi. Jahas. Hei, lata, nyt, noin. Ai. Keitä kuule kotonas. Sehän on laitonta. Ja mieti Seppo sinäkin 12 kertaa ennen kuin pistät pannun porisemaan. Sulla ei ole oikeutta estää mua tekemästä mun työtä. Me Seppo, ei voitais pikkuhiljaa sopia nämä meidän erimielisyydet. Mä voin pyytää sulta vaikka anteeksi, jos se siitä kiinni on. Pysähdy, pentele! Ja en varmaan. No sinä et niitä laita! Irti siitä! Ja saatais vaan täällä kaivata. Ja minä jään näitä missä minä haluan. Sinne meni! Seppo. Ei kai vaan sun sydän. Seppo. Laitela. Ismo Laitela. Hei? Joo. Niinpä. Täytyy sanoa, että teillä noi systeemit pelaa, että kiitoksia vaan. Kyllä. Tallessa on. Tallessa on. Teillä noi palvelut pelaa monella tapaa. Sitä samaa. Mäntyluoto. Vittu, nyt mä sekoisin. Tchadaa! Kato nyt totakin. Ihme, kun eivät Lamborghinia ostaneet. Hei tyttö, mitä sä laitoit sinne takialle? Hei, nyt sä pysyt siinä. Huumeita. Meidän kellarissa. Murhamiehet hakee maitonsa muualta. Sitten mä heitin sen murhaajan pihalle. Mitä se hakee ohon, poika? Kalja tänne ja heti. Sille Aki Nikkiselle pitäis kyllä tehdä jotain. Sehän yritti suorastaan ryöstää Maaretin nauhurit. Nyt sä pakkaat sun kamasia heti. Tai muuten mä en vastaa seurauksista.
Kas käy uhoilemaan. Näpit irti, Juntti. Kyllä sun kaltaisille on ennenkin lääkkeet löytynyt. Se joko lähdet, tai sit sä itket ja lähdet. Ja nyt ulos täältä! Anna ovi! Mitä ihmettä? Miks mun älä? Anna ovi nyt, kuulitko? Ehkä sun pitäis mennä avaamaan. Joo, mitä hemmettiä täällä tapaa? Rauhoitu taas nyt! Päästä sinä irti! Homo.